Hello my friends. Me tultiin jo Onden kanssa autoon ja kalavermeet näkyy tuolla. Siellä on myös kameravermeet, jos on jotain kuvattavaa. Ja tarkoitus olisi lähteä vaihteeksi Riuttaskorpeen saunomaan, mutta sitä ennen kalastelemaan. Mä lähden tästä hakemaan kaveria hänen koiransa ja sitten me käydään kaupasta hakemaan varmaan Vigreenin ohut lenkki. Pistetään se folion kanssa kiukaalle ja sitä syödään sitten vähän niin kuin iltapalaksi. Ja toivotaan, että jotain kalaa saadaan. Mulla on nyt auton jääkaappi tuolla hurisemassa takana. Siellä oli 10 astetta. Ja auton mittari näyttää, kun saadaan vaan virta päälle. Jostain syystä kestää normaalia pidempään laittaa virrat päälle. Mutta katsotaan. Loading. 17 näyttää se ulkonais. Joten ihan ok keli. Tosta kun katsoo, niin kuin huomaa, kevät on tullut, lehti alkaa olla jo puissa. Niin mikäs tässä ollessa. Ja tommonen 17 on ihan hyvinkin jees. Tänään piti sataa vettä, pilvistä on, mutta ei ole tullut pisaraakaan. Joten tää saattaa olla sittenkin hyvä päivä, kun mä vähän epäilin, ettei tästä hyvää tule. Ei mitään. Lähdetään liikkeelle ja me näemme sitten kalastuspuuhissa. No niin, päästiin perille autoja siihen tien varteen ja tästä mennään polkua pitkin Haukijärvelle. Meidän piti mennä tuohon Kalliojärvelle heittelemään. Mutta siinä oli aika paljon populaa ja sitten mä heitin siitä lennosta, että mennään sitten vaikka tänne. Eli me mennään tämän saman järven niin toiselle puolelle. Siellä on Riuttaskorven metsähallituksen vuokrasauna, niin me mennään sinne. Ja sitten siellä on laituri, niin siitä voi heitellä. Mutta koska meidän saunavuoro ei ole vielä alkanut, niin tässä olisi semmonen
40 minuuttia aikaa ennen vuoroa niin heitellä. Sitten ajatus oli se, että käydään heittämässä puut saunaan ja annetaan sen lämmetä rauhassa. Ja sitten käydään laiturilta heittelemään ja mahdollisesti ympäristöstä. Mut joo. Eli alkuun nyt täällä. Ja tää on tosiaan järvi. Tää on Haukijärvi, josta mä en ole ikinä saanut haukea. Et sille tää on... Mulle olisi niinku hieno suoritus saada se hauki vihdoinkin. Mutta katsotaan. Mä oon siis ahvenia kyllä saanut, mutta en haukeikin. Katsotaan kuin käy. Dodi! Kokeillaan. On muuta pörjästä jos jonkinlaista. Katso missä mörkkö. Niin. Mä pommitan tän 90 astetta vielä, niin. Siis tässä ihan rannan tienoilla on parvi. Käy vähän väliä pinnassa siellä täällä. En usko, että se on yksi. Tossa kato. Mitä ne on? Ei sillä oikeastaan yleensä väliä mitään. No kaloja. Mutta jos ne on jotain vitun pikkumuikkuja, niin sit sinne tulee ne isommatkin kaikki. niin. Mulla olisi yksi ajatus, jotta saatais kala. Me ei selkeästi tuu näin päin. Jos tos missä onni on, siitä eteenpäin toi pieni kallio. Jos sä heittäisit sieltä tänne päin, niin kuin tonne. Tosta. Me saattais siihen tarttua. Kyllä nyt vähän isompi lippa tuo päässä. Tässä on syvempää. Se on varmaan, ettei ne ole noita kirppuloita, mitkä siellä pinnassa rysii. Ei oo. Kyllä tässä muutama kirppukin on. Vittu näitä maailmanlaajuisia, vittu maailmanlaajuisia. Suomessa kehuttu näitä Jasun salamalippoja. Otin nää viime kesän siinä alkupuolella jo heti. Vittu yhtäkään kalaa vielä yhdelläkään Jasun lipalla. Toki mä nyt ei ollut odotuksessa Haukijärven kalan saada mikään muutenkin kauhean ruskina. Joo ei. Oonhan mä tällainen kaloja saanut. Se se on karhea, mutta se ei ole tommonen, kun tää on taas tämmönen jarruttava. Joo. Mä en tiedä. Mutta mä otin nää, kun nää oli sellaiset supersensitivet, niin tää niinku, että tää on paljon ohuempi. Tää on aika paksu. Mä en tykkää muutenkaan töissäkään, mä en pysty käyttämään hanskoja ikinä siitä kädestä. Ymmärrän.
Ei tullut mitään. Hiljasta oli. Mennäänkö me nyt sauna? Tai me nyt vielä, tai kyllähän me sinnekin mennään, kun me sitä lämmitetään, mutta Ape ei saanut mitään, minä ei saanut mitään, kuka ei saanut mitään. Oliko edes Ape nyppyjä? Niin, partahaue. Siinä on päivän saalis. Ihan hieno. Oh. Tää mikään ihan pieni, tää äkkiä puolikiloinen. On. Aika iso, jos ton mittaa, niin Senttejähän siinä on siinä senttejä vaikka mulle jakaa. Ei tota pituutta hirveän usein tuossa. Siinä on Haukijärvi. Jos se olisi hauki, niin se olisi 10 kiloinen, jos se olisi noin pitkä. Niin ois. Ylittää. Ja tossa majava kuulemma pyörii. Tuolta mä oon saanut joskus ahvenia tosta kalliolta. Uisia pinnan alla näkyy, kun vedenpinta liikkuu sillä, että se ei ollut mikään kala. Se on majava. Näkyy joku risukko tuolla. Eikös tuolla ollut se majavan pesä? Silloin joskus. Tuossa joku risukko tuolla. Tuolla. On varmaan joo. Majavan se voi olla se pesä sitten tai pato. Kyllä. Ei mitään. Let's go! Onni mennä. Let's go! Mä en tykkää, kun mä roikutan tähän haavilla. Se ei ole hyvä roikottaa siinä. Ja täällä alkaa olla lämmin. Tämmöisellä ainakin karvahupparilla. Joo. Joo, rannassa kun siihen paistoi aurinko, niin tuli kuuma. Yes. Haukijärven parkkipaikka. No mitä Ape sanoit, että oot hies? Aivan hies. On ihan vitun kuuma. Sitten pitäisi vielä kantaa. Mä otin kamerarepun vielä mukaan. Vielä varmuuden vuoksi. Vaikkei matkaa pitkä. Hop. Siinä on polttopuut. Ja tuolta löytyy huussi. Ja siinä on Onttu venailemassa, että joko me mennään. Joo, edellisestä paikasta, eli Haukijärven tuolta puolelta, ei tullut ainakaan kalaa. Mennään kokeilemaan, josko täältä tuiset saunaan puut ja pataa ja puut. Ja sitten laiturille vähän heittelee ja katsotaan, tuleeko sitä jotain. Aivan, mutta se kohta ämpäri kauhea ähiltä oli ihan liitänyt siinä. Enemmän toi ähinä tulee siitä, kun on pitun kuuma. Ja vähän voimaa. Niin, näistä ensimmäinen kierros on.
toi Ape siinä patakeittoa tekemässä puukon kanssa. Saa se. Vähän parempi. Vähän parempi. No, tältä näyttää sauna, jos tästä nyt mitään näkee. Mä näkin pois sieltä. Miksi? Niin. Tää. Tää vettä sinne Semmonen. Pistetään tohon kanssa. Noin. Huono järvi kyllä kalastaa. Älä niin. Tämmöikö kala? Ota kala. Vihreä hyvä kala. Mitä? Joku nappas. Mhm. Lämmölle, me sinne vaan. Me ton. Eiku me tonne. Me tonne. Körkö, täällä on linnunkatsko. Sinne. Me sinne. Me sinne vaan. Me vaan. Me vaan. Mene. Tonne. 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 Sitten hän voisi heittää sen keltamusta punnertava, mikä se oli, keltainen minnovi, se mitä säkin sait tuolla se. Vähän vaikuttaa, että se keltainen on täällä semmonen. Sulla on nyt, eikö toi ollut se mustahopeinen semmonen? Joo. Voi olla, että tää on niin tumma vesi, niin täällä toimii nimenomaan noja niinku kirkkaan väriset ja noi luomuvärit ei oikein välttämättä näy tuohiksi.
Nyt tuossa Kaislikon reunassa on joku. Juu. Ja kävi äsken tököttään tuohon naama tuohon. Ja pyörii niitä sammakoita. Semmosta mä en halua. Sammakot on yhteen. Mutta jos siellä on sammakoita, siellä on halua. Joo. Elikkä puuhun. Vielä kun saat sen tosta ryteiköstä kelattua läpi, niin on kyllä... Nyt suosittelen tekemään niinku ja yli. Ja se sieltä tulee. Sillä kohtaa, missä se on nyt, niin siinä oli äsken hauki tai joku. Näkö kun kävi ehkä pinnasta hakee. Mutta on tää Minnovi siis silleen, että kun tää ei tonne ruohoonkaan ota tonne vitun paskaan, ota kiinni, niin onhan tää nyt silleen miellyttävä heittää tämmöisessäkin paikassa. Mutta kun Minnovi on vähän semmonen, että kun se ei sitä oikein kelpaa kuin vaan sille hauelle. Vedetään ihan pohjaa pitkin. Joo. Mutta tuli. Kahden kilon siika. Hei. Erinomaista. Haukihan se on. Mä tiesin tän, kun mä lähdin tänne, että mä otan nämä ja haavin mukaan. Se on onneksi siinä ihan reunassa. Pieni hauki. No, kidan avaaja. Tuossa onneksi on tossa. No. Päästäpä. Oho. Terve. Päästään vaan siitä kuvasta. Mulla on tää täällä. Mark. Varo, et se puree sua nassuun. Sinne meni. Onneksi, kiitos. Kätellään vasurilla voiton perässä. En mä pysty, kun mulla on tää tässä ja sitten käsi taskussa. Niin pysty tuota mun hanskaa heti. Ei, tuo on lima. Sinne meni. Olipa ärähkä. Vittu se paino tonne oikein. Miksi se alla? Se paino veti välillä tonne laitorille. Tuo just siellä kulovedellä kun oli, niin ne oli ne hauet semmoiset, että sais niinku kellatessa mietin, että onko tää nuo hauve vai hauki. Siis tota samaa koko luokkaa kuitenkin. No hyvä, että sieltä jotain tuli. Sehän riittää mulle. Niin. Erinomaista. Mähän sanoin, että tää on haukipeli. Vitun pieni keitäkin, Easy Shiner. Easy Shiner. Easy Shiner. Se on maailman suosituin chili. Mikä on? Maailman suosituin. Näytetään nyt herrasväelle. Haista sitä. Haista. Onks ne joku haju? En mä tiedä haiseeko enää. Kun Mä kyllä haista mitään. No on niinku kokeile kuinka tommonen, ne on tommosia ihan helvetin limasia. Mä pesin ne, mulla on niitä tän kokoisia näitä, niin ne pakko pestä ne, vittu ne haisi niin hirveällä ja niin vitun limaisia, ettei niitä saanut laittua koukkuun. Oho.
Ei mitään, onneksi olkoon. Ei mitään. Se on nyt 1-0. Hauki saat taas. Ei siinä kai auta muu, kun tulee itsekin heittämään. Nyt näet tämän idean tässä, kun on leikattu noin sormenpäin. Joo, kyllä mä sen kätsäsin. Yes. Yes. Onko hyvät löylyt? Kohtalaiset. Erinomaista. Eli ei ole mikään överi hyvä lämmin. Kai se sitä lämpee. Vai mitä koirat sanoo? Kiki. Yes. Ei muuta kuin saunaan. Mitä mieltä löydystä? Ihan jees. Niin, pikkuhiljaa. Varmaan yli 3 tuntia lämmitetty. Niin, 3 tuntia lämmitetty. Nyt alkaa niinku tuntua siltä, että sieltä saa irti. Se niinku tuntuu semmoiselta hikikopilta. Tai tuntuu. Nyt viimeiset löylyt oli semmoiset, että tuntuu, että sieltä oikeasti tulee löylyä. Tai ihan muuten ollut jees. Ja mikäs tässä Tyynijärvi? Apehan siis kävi uimassa ja se uitan niinku ympäri kokonaan. Silleen nopeasti. Niin sä kävit vaan tuo toisessa päässä ja takaisin. No vähän piti olla Lapin lisää, vaikka ei Lapissa ollakaan. Mutta ollaan käyty kuitenkin. Niin voi lisätä tämmösiä Lapillisia. Onni on tuolla partiopaikalla. Vai mitä oot? Hyvä. Joo, semmosia. Makkaraa. Missä lämmin vettä? Siinä odottelee syöjiä. On lämmin. Kukko. Laitettiin kameravalo tohon noin, niin se heijastaa tuolta katon kautta sitten tänne seiniin. Vähän tunnelmavalo. Yes. Sehän on viimeisen päällä. On vähän väriä tullut. On. Tosta sitten kato. Sitten lähtee testiin Savuhovin tulinen sinappi. Ja sitten on perus. Eikö ollut, oliko se auran vai? Auran tulinen. Auran tulinen. Elliksena. Tosta kato tohon noin. Ton verran noin alkuun. Vähän pian. Sitten saa valita oman makkaran sen maranta, mikä on tässä. Otassahan se. Otas sä sitten toi. Otetaan toi kokonaan. Se ainakin tuoksuu sinapilta. Mutta tästä kun katsoo purkin läpi, niin on oudon näköinen. On hyvä. On se eri väristä kuin tää. On ja tää on vähän niinku... Se on tuommoista kotisinapin väristä ennen. Joo, ja sit se on tuommoista niinku... No mitä vittua? Just tommoista. Tää pari muu, eikö sulla? Joo. Jos painat sen näin, vaikka vittu painaisit ihan loppuun asti, niin ei ole mitään kiinni. Ja kun kielellä kokeilen, niin tulee maku, mutta se ei
Mitä jumalauta? Se on niinku tahmea. Sun pitää kauhastaa sitä. Kauhas älkää tökii. No. Joku ei jää silti. Mitä? Tollain. Mikä saatanan kalvon se siihen itseänsä kehittelee. Se onko jännä? Jännä koostumus, mutta tää on hyvä. Mä tykkään. Alkuun tosi mauton, mutta sitten tulee semmonen niin kuin makee ja tulinen. Joo. Aika hyvä on kyllä, siis niin kuin jälkimmäinen. Tähän sopii. Joo, alku oli vähän semmonen. Ihan jees. Mutta on jännä just tää. Tässä on taas niin tasaisesti paljon enemmän makua. Tää on niinku, tää on sinappimainen. Tää on taas semmonen niinku makeahko. I'm in the darkness. Joo. Koti jo päästi tai koti parkkipaikalle ja kello on 1:56. Ihan kiva reissu. Mä en saanut kalaa, mutta mä keskityin enemmän valokuvaamiseen ja videokuvaamiseen ja se kalastaminen jäi vähän vähemmälle. Mukava käydä saunassa. Oli hyvät löylyt. Ja makkara oli hyvää ja näin poispäin. Mutta tässä niinku kotimatkalla rupesi ramasee aika kunnolla. Että kyllä on oikeasti mukava päästä omaan sänkyyn nukkumaan. Että jos siellä olisi ollut niinku telttayö, niin nyt olisi tällä hetkellä 8 astetta ja varmaan vielä menee johonkin 7 tai 6. Niin silleen ihan kiva päästä omaan sänkyyn nukkumaan ja kuitenkin vähän paremmalle patjalle niin sanotusti oikeaan sänkyyn. Niin joo, ei sen kummempaa. Ajattelin vaan vähän tulla kertomaan vielä viimeiset speksit. Tosiaan Ape sai sen hauen, ei mitattu painoa eikä koko, mutta ihan riittävän kokoinen oli. Ja siellä oli pari äijää, jotka sanoi, että kilonen ahven on kyseisestä järvestä irronnut. Niin kyllä se vähän toi semmoista intoa, että voisi toisinkin kerran käydä pyörähtämässä. 185 kilometriä tuli ja auton kulutus oli 5,4. Talvella sama, niin semmoista 6 litraa satkulla. Et ihan jeppis kulutus mun mielestä bensakoneelle, bensahybridille. Et kyllä mä siihen sähköautoon vaihdan, mutta sit 2 vuoden päästä vasta, että en vielä. Et kyllä mä haluan, että tässä autossa sitten onhan reilusti kilometrejä ennen kuin vaihdan sitten uudempaa. Tulee sitten käytettyä kanssa. Ja kun ei ole ollut vikoja tässä autossa, niin miksi sitten vaihtamaan? Ja mulle ei ollut, moni sanoo, että näissä pösöissä on ollut 3008 malleissa, näissä uudemmissa on ollut hirveästi vikoja, niin mulla ei ollut ikinä. Mulla oli aikaisemminkin 3008, ei mitään vikaa, eikä tässä ollut niin kuin mitään vikaa. Toiminut tosi hienosti, kesät, talvet. Ei ole hinattu kertaakaan, eikä ollut edes viitteitä siihen, että olisi tarvinnut hinata. Ja kulutus on maltillinen ja mukava ajaa ja tilaa on ihan riittävästi, niin kyllä mä annan autolle pisteet. Ehdottomasti. Mut joo, onni kävi siinä yhdessä kohtaa järvessä, kun tässä nyt mietittiin, että missä kohtaa se on niin kuin takajalkansa telonut, että kun se alkoi linkkaamaan, niin se tuli liian läheltä rantaa, sitten se tipahti vähän järveen, sitten se pääsi sieltä kyllä omin keinoin ylös, niin en mä siihen sille niin kuin reagoinut sen kummemmin, kun ei se siinä kohtaa linkannut. Mutta sitten kun me tultiin autolle, niin hän ei niin kuin pystynyt hyppäämään autoon ja hän tuli liian läheltä, niin mä ajattelin, että se niin kuin ponnasu voima vaan ei riitä. Että hän niin kuin, käytännössä niin kuin paikaltaan koitti hypätä ja onni ei ole siinä ollut ikinä kovinkaan hyvä. Että niin kuin, kun ei se ole mikään iso koira tai lihaksikas, niin ei niin kuin voima riittänyt hypätä tuohon takapenkille niin kuin paikoiltaan. Et yleensä hän on tullut niin kuin pienellä vauhdilla. Ja nyt hän ei ottanut sitä vauhtia, niin mä ajattelin, että se on se syy. Mutta siinä sitten tosiaan selviskin, kun päästiin sitten sinne saunalle,
niin Onni linkkasi niitä takajalkojansa ja usein Onnilla on ollut silleen, että sillä on oikeassa takajalassa ollut silleen, että sillä joku nivel menee sieltä niin kuin väärään kohtaan. Siihen yleensä auttaa se, että mä otan vaan kädellä kiinni ihan siis hyvin hellästi, laitan sen vaan tälleen niin kuin suoraksi. Ja sieltä kuuluu sellainen pieni naksahdus ja sitten se on siinä. Ja Onni on ihan innoissa, että jee, issu paransi hänet. Mutta nyt se ei auttanut ja ilmeisemmin siellä vaan joku venähdys takajaloilla. Että katsoo huomiseen, että jos nyt lepiä kotona, terveellistä ruokaa ja lisää lepoa, niin katsoo huomenna mikä kunto. Ja jos pahenee tai linkkaa edelleen vielä niin kuin huomenna samalla lailla, niin sitten käydään lääkärissä näyttämässä. Joo, semmosilla kuulumisilla. Nyt mä lähden kantamaan kameralaukun tai kamerarepun ja sitten normi retkirepun ja kalavermeet kotiin. Se vielä, sit pääsee nukkumaan. Iltapalaa ei enää tullut syödä, koska me vedettiin aika tuhtiannos kumpikin makkaraa, niin eiköhän sillä pärjää huomisaamuun. Joo, mutta kiitos kun olit seurassa ja muista pistää kanava seuraukseen ja me näemme jälleen seuraavalla videolla. Ja käykää katsomassa semmonen kuin Urantia-kirja YouTube-kanava. Me tehdään sinne erään Jukan kanssa ja varmaan tulee muutakin porukkaa tekemään Urantia-kirjaan liittyviä podcasteja. Ja mun olisi tarkoitus sinne tehdä semmosia filosofia kautta psykologia kautta sitten tämmöistä niin kuin henkistä kautta hengellistä meditaatiotyylistä myös. Ja monenlaista tämän tyylistä ja sen tyylistä sisältöä nyt kesällä. Eli mulla on tavallaan niin kuin 2 YouTube-kanavaa hoidettavana. Mut joo, ei mitään. Kiitoksia ja tervetuloa seuraaville videoille mukaan. Me näemme jälleen.